Eli mä tarttisin lahjoja tälle mun SSO-playlle. Mä voin laittaa alas niinku sen mun tyypin nimen. Niitä voitte sieltä katsoa. Ja mun ääni kuulostaa vähän erilaisella, koska heräsin juuri. Kello on 10:05. 5:10. Ja tää on tosi raskasta herätä. Mä heräsin 10 minuuttia sitten. Mä söin aamupalan. Sitten mä olin heti silleen, ai niin joo, se video. Sitten mä menin tänne tietokoneen työ ja tulin tänne. Eli tää on tämmönen mun toinen höpötysvideo. Eli mä puhun mun tulevasta videosta, mikä tulee ehkä seuraavaksi. Tai se tulee musiikkivideot siihen väliin. Niin antakaa mulle lahjoja, koska mä aion tehdä lahjavideon, ja mä näytän samalla siinä teidän profiilit. Lahjojen antajien profiilit. Eli antakaa mulle lahjoja, ja niitä pitää ainakin tulla 4-28 lahjaa. Eli ei sinänsä niin paljon, mutta mä ootan 2 kuukautta tai jonkin aikaa, että mä saan vähäsen edes lahjoja ja niin. Eli mulle voi antaa huonekaluja, koska mä tykkään sisustaa mun huonetta. Siellä on nytkin aika paljon kaikkea. Mulla on toivelistassa jotain juttua. Ja siellä oli tällä vistyksiä, nenäkorua ja semmoista. Oli siellä varmaan yksi pikkumekko, mutta hame siis. Siellä oli semmoinen musta hame, joka oli tosi hieno, koska siinä oli rusetti. Ja mä voin myös ostaa teidän toikat. Mulla on nyt 337 rahaa, että mä voin ostaa pienen määrän teidän toikasta. Tai sitten mä voin antaa lahjan. Eli mä ajattelin, että mä antaisin yhdet mun sortsit ainakin jollekin, yhdet kengät ja aika monta paitaa, sitten jotain asusteita ja hiuksista mä voisin ottaa ne yhdet. Ja on mulla ei mulla huonekaluja silleen oo. Sori. Joku taas. Spämmii minua. Murmur sille, joka spämmii, koska mä en tykkää. Ei kuka Petshopin. No. Mä en tajua mikä toi huomenta XD. Tää on selvästi katsonut mun videoita. Häiritsee kesken. Joo, sori. Siis niitä lahjoja tänne tulemaan ja silleen, että mä en nyt oikein. Kuka tulee just online? Joku. Niin, kuinka monta tänne tulee online oikein? Vissiin J-jemppu ainakin pitäisi olla, mutta Liisa Pink pitkästä aikaa, jee. Niin, voi helvetti. Selittää nyt, kun puhun.
Nyt lupu. Puhun. Niin, eli mä siis kattokaa vaikka video, niin jotka haluaa tehdä videoita tubeen. Kattokaa tubesta videoita esim. How don't that video on YouTube. Ootko kato video miten ne ladataan sinne. Tänne laitetaan sinne. Tää laki niin. Siis kattokaa, jos haluatte tehdä videoita, niin kuin minäkin, niin kattokaa niin video, koska vaikka tämmönen, eli Sori. Mä en jaksa teille selittää enempää. Kattokaa video ja niin. Mä en jaksa selittää teille. Ja turha pyytää multa erkkaa. Mä en anna. En anna erkkaa, vaikka pyytäisittekin. Mä en anna teille erkkaa ja pistä, koska mä en jaksa vaan antaa mitään erkkoja. Mutta, sori nämä kaikki sähellykset täällä. Katsotaan vaikka noita elokuun jalkoja. No ne ei oikein näe, kun toi valaisu tulee tänne. Niin, kattokaa video, miten ne ladataan. Koska mäkin katsoin video, miten ne ladataan YouTubeen. Tosi yksinkertainen, mutta menee ainakin jotain puoli tuntia. Riippuu ihan videosta, että miten se on tehty ja niin. Mutta eli lahjoja tarttis. Niin kuin puhuinkin tässä videossa, eli lahjoja. Jos niitä ei tuu video, tulee vain jotain musiikkivideo. Mut mä tänään ehkä teen videon, jos mä saan lahjoja jonkin verran. Mä teen vaikka joka päivä. Mä voin tehdä joka päivä teille videon, koska mulla on joka päivä tietokone täällä. Joten se olla. Moi YouTube! Nähdään seuraavassa videossa. Lahjoi tänne päin ja moro!